Niin. Mulla pitäisi olla kaikki mitä mä tarvitsen. Se mä nyt ajan kuuluks tohon tietysti mennä, mutta... Pompata tosta. Tää merkitystä on. Let's go valloittamaan paikkoja! Karhu. No joo. Älä suutu! Okei, okay, 1v1, ok? Utilöit, hei! Joo, tapas paskia. Ai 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 ai. Älä tees, oi! Au! Kiitos! Ruokaa minä tarvitsenkin noita munia mä yritin ottaa, kun muutenkin tila lopussa, sen pitää kuitenkin jossain kohtaa syödä, niin... No se nyt pitänyt arvata, että se ottaa noin tosta maasta. No joo. Oi ei. No tuu tänne sitten, moro. Joo, on sotaa menossa. Pitäisikö vähän käydä siellä kattomassa? Tälle ihan ohi mennä. Mitä huomaa? Jaa, ne kuoli kaikki. Aseen voin kyllä ottaa. Että joo, on lähellä. Tai no... Kaukana, mutta lähellä kuitenkin. Täytyy vaan lähteä tuota... Tuonne päin vai? Joo, just tonne. Oi, ei. Pois! No itse asiassa on hyvä tapa, että mä saan lihaa edestä. Au! No niin, let's go. Noita mä en tarvitse. Mulla on tommosiakin. Hyvin. Aa, nyt tällä on jotain pituun luurankoja. Oh no! Pois! Nyt en ole varma, missä mä olen. Tuo on se dinosaurus, tai mikä onko. Mä en kyllä vittis sen ammuksia ja käyttää noita aseita. Mä säästän. Apua! Jaa, ei se hyökännyt munkin. Etkö näin? Ai. Hei! Mitä nyt te? Sort-mekanismi. Tänne on tullut sort-mekanismi. Mikä mekanismi? Sort-mekanismi. Ei sano mitä. Järjestelee noin tavarat nyt tänne. Tullaan peräkkäin, niin sulla on samaa tavaraa. Ai jaa, mitä helvettiä. Hyvä juttu.
Vihdoinkin. Ota vähän kestävän. Ai ai ai. Juu, teitä minä en tarvitse. Älkää ampuko! Vittu. Mä teitä haluu. Mä nyt noita vittu kantaa mukana. Tässä nyt on se saatana paikka, oi ei. Päätäs nyt tehdä kattoo karttaa koko ajan tuolla. Joo. Tästä vaikka keskeen. Tossaks on? Kyllä. Sinne minä haluan. Tää vissiin vähän kestävämpiä täällä, koska tuo susi ainakin oli jostain syystä aika kestävä. Nää on onneksi niin tyhmiä, että nää ei enää tänne puskaan ensinnäkään. Tää ainakaan ei ennen oo nähnyt. Ups. Ai, en nyt kauhean kestä vielä. Nyt on lisää vai? Joka ne kuoli jo. Nice. Tän uuden aseen tilalle. Noniin, ja sitten mennään syvälle. Tosta itse asiassa on ihan ok materiaali, mutta mä en pitkä puolesta vielä. Ihan sama. Tavallaan mun pitäis laittaa tää hakku johonkin. Mitä tästä saa? Tästä saa healthia, en mä sitä viitti ottaa. Oho. Nyt syödä vähän suskia tässä välissä. Toivottavasti mitä näitä tästä löytyy. Mitä näistä nyt sai? Mun täytyy ihan oikeesti pakata näitä. What the hell? Mitäs ole? Näistä sai kopperia. Itse asiassa. Ei tästä vissiin sano. Vai mitään tärkeetä. Nyt Bright Corea mä kyllä tarvin itse. On taas jotain paskaa tänne. Mitä lasia haluaa? Enkä tota, katsotaankin ihan tarpeeksi. Mä tarvin noita lippujuttuja vähän. Tulee nää kaikkia noita materiaaleja. Ne ohi vai? Hyvät. Oh. No vittu, se meni vahingossa rikki. Ei sitä pitänyt rikkoa. Toisaalta en kyllä ymmärrä, miksi mä hakkaan näitä Bright Corea. Se on kyllä paljon nopeampaa kuin... Nopeempaa, jos vaan tota... Mitä kiviä hakkaisi. Tässä nyt semmosia oli jossain. Oh well. Nyt tässä nyt on turhat pois. Nyt varmasti turhia on, mutta en mä niitä tarvi. Tällä hetkellä. Tämä tossa on arkku. Markku! Näistä tulee nyt kaikkia muitakin materiaaleja, mä en jaksa niitä. Mitäs täällä on? Se on ihan ok. En tarvi. Tää on rikkomista. Onks nää ihan tavallisia? Eikö nää näitä paskoja arkkuja? Ei näistä saa mitään. Mistä saa oikeestaan mitään? Mä olen käynyt fit pois sieltä. Missä tässä on drop-nappula? Ai niin joo.
tästä toi mitään näitä droppia. Mä voisin noinkin tehdä. Tätä tulee väliaikaisesti. Vai siis tuo tilaa loppuun. Niin... Sitten täytyy tota... Heittää ne pois. Tuolla on vihollinen. Tutkitaan jotain nyt ensin kuitenkin. Tai vaikka... täällä on arkku. No joo, ei täällä oikeastaan ole mitään. Siidejä. Let's go. Keeper. Onko liian pimeä? Ops. Pöttänää mua. Tai siis yksäni vaan siellä ollut. Jäisin huomioida kun mun. Käydäpäs ympäri. Ehti ampumaan muuhun, perkele. Sillä oli hyvä aimi. Give me your gun. Kaikkiko tästä kuuli? Mihin nää portaat menee? Oho, nykäys. Oho! Täällä on vähän useampi. Mitä toi vedellorina kuuluu? Ei nyt kukaan täällä vedessä on. On tuolla vedessä. Toi vettä. On, sillä on vedessä ukko. Interesting. Tuolla voi olla vaikka mitä secrettiä, mutta... Tuo ylhäälläkin jo. Mitä helvettiä. Itse asiassa mähän tulin täältä. Opetas ne ensimmäisenä. Et sinä minua nää! Et sinä nää! Saatana, minä olen kyykys. Arvas. No nyt kävele takaperin ja katso minua päin. Fuck you. Just näin. Mä nyt noita halua. Niin periaatteessa järkevin tässä varmaan ampua nyt täällä ylhäällä. Noin. Tänosta muuten saisi. Stamina, joo. Tää on hyvä paikka ampua näitä. Hehehehehe. This is gonna be so easy. Perkele, kun ei tullut räjähteitä mukaan, jos voin tuonne heittää vaikka pommi, mutta hän on säästänyt johonkin parempaa. Sen verran. Ei, tässä on vaikea tää hädätä. Oh no! Oh no! Pisaa aseet. Miltä tuntuu, kun ei voi tehdä mitään, kun mä ammun teitä? Heittikö sen granaatin just äsken? No tää on tarkka. Oh my fucking god, nyt niitä on paljon. Heittää granaatteja. Tai jotain semmoista. Aus. Tää on ihan vitun tarkka ase, by the way. No, onneks on yhtä pakkoja ampumaan. Oh god. Ampuisin tuolla bowcasterilla, mutta kun menee ammukset ihan hukkaan varmaan. Au, nyt se osui. Niitä on vieläkin noin paljon, vaikka mä oon tappanut niitä ihan saatanasta. Siellä ampuu. On mun loppu tuolla. Sä niinku osaa kuolla vai? Kuolethan sä.
on toi bowcasteri. Testi. Hello! Otetaan sillä. Ne vaan levis. Tää on kyllähän pitun kova ase. Käyttää sitä nyt. No niin heikkoja. Miten helvetissä niitä on noin paljon? Aa, niitä on tuolla. No niillä on melkoiset luvut. No se on alhaalla edelleen kukkeleita, no se selittää. Okei, no pistetään tää sitten laulamaan. Moi moi. Ai vittu, se meni rikki se ase. Ei, onneksi mulla olisi ollut vissiin ehkä yksi jossain vielä. Mä ottan sitä mukaan. Onneksi tossa näkyy toi punainen. Punainen piste, joka kertoo, että vihollinen on kohdalla, vaikka et sä muuten näkisikö sen. Mä en tiedä, että... Väistit sä just! Väistit. Tää vähän tarkempi ase, että... Voi ampu kaukaa vihollisia. Ukkeli on vedessä edelleen tuo aha. Moro. Onko tänään uintipäivä? Tää toi? Mikä ääni toi? No, ne oli siinä. Ne oli siinä. Se oli tommonen vähän tyrkeä piilosta ampuminen, mutta... It's all fine. Lisää aseita. Aika näitä hyviä aseita. TL 4x4. Tää on paini. Paskaa. En tiedä oikein vittu, kun ei näistä muista, että mitä näistä saa. Hyvä arvo. No joo, siinä ei tietenkään mitään mielenkiintoista ollut. Mä vie vaan niin saatanasti tilaa. Mä uskalla ottaa niitä vielä. Mitä tää pitää antaa? Mitä mä laitan? Mä rikoan. Paskotaan! Mistä saa varmaan jotain... Mistä sanon mitään... Kurastiin. Ja siitä jotain durastiin. Niinku paraitkore ja durastiin. Vapain. Täällä on niinku mitään hakattavaa seinästä. No. Olis toi parempi hakku, mutta... Vanha pois sen. Mitä me ei tätä hukkaa? Mitään hyviä työkaluja. Uskinpa se kovin paljon parempi. Parempi kuitenkin. Niin. Joo, täällä ei kyllä näytä olevan oikein mitään hakattavaa. Tai sitten täällä on vaan niin pimeätä, että mä näen. Nää lamput täytyy siihen. Niin saa edes vähän tota Brightcorea. Mitä tästä saa? Ei varmaan mitään tärkeetä ainakaan. Kurastiilia vissiin. Pelkkää blastoidia. Lights out, thank you. Nyt on vähän tilaa lopussa. No ei vielä niin saatanasti tilaa. Tässä ei voi olla isompi reppu. Otetaan nyt vielä varmuuden vuoksi, ettei täällä on mitään. Joo, ei se ole mitään tärkeetä. Kaikki ruokaa vielä niin saatanasti tilaa, kun täytyy ottaa kaikki mukaan pelottaa, että tänne tulee nälkä, vaikka ei täällä paikassa. Täällä paikassa
tarvita silleen niin ruokaa helppia, kun tää on aika helppo. Ai, täällä on tällaisia. Moi! Mä hakkaan täällä teidän lampukritti. En ole täällä! Se. Moi! Vittuko se Bowcasteri voi ampua? Huomas mut heti, kun mä nousin ylös sillä. Menee muuten yhdestä ammuksesta rikki vissiin. Hetkone. Mene tänne tuu vissiin. Mitä tämä on? Joku tämmönen reitti. Täältäkin pääsee näemme. Hei. Oi, siellä te. Mä en näe kunnolta. Onks täällä arkku? Vois kuvitella. Ei täällä ole vihollisia lisää vissiin. Jep! That's what I said. Lähdetäänpäs takaisin. Mietitään oikein mitä. Mitä asiassa toi tarkempi ase vois? Voisi olla parempi. Täällä on arkku. Kuoli saatana yhdestä. Täällä nyt on sentään jotain vähän järkevämpää. Markulle. Aha. Kukalla on taas näin. Pääsee. Oi. Ei, en ole täällä. Ui perkele. Näitte näkyjä. Ja mitä sitten vaikka olisinkin. Ei. Hetkonen. Ollaan puhelin tuolla tyypillä. Mä en nähtänyt sitä, että... Se näki! Ai, ne näki mut niin... Ei, stop! Mä tappelen tätä vastaan edes tällä, kun... Tää ase... Oh, no. Just a moment. Moment! Apu! Give me your gun. No, tilaa. On syytä. Kyllä ei kohta riitty. Oh! Onne. Kyllä minä käytän kaikki aseet, täytyy saada sitä tilaa. No näillä pärjää ihan leikin. Oh no! Jättä nyt pois ja pois vielä tilaa. Ai. Jaa, sä tommonen kaveri. Moi. Tää on vähän kestävämpi. Mutta et liian kestävä. Olis kaikki turraa elänyt sitä otaa, saatana. Ja turhan päivästä paskaa. Huh?
pelannut. Hyyn ole. Oh jää, yeah, tosiaan. Hyvä. Tästä osuma, please. Onko se viimeinen? Ei. Olis voinu olla. Täällä ei oikeesti oo. Onko on tossa seinässä jotain hakattavaa? Mitä toi on? Mä en vissi jotain pelkkää kiveä tai graniittia. Mitäs täällä sit on? Kai täällä arkku jossain. Tuolla on arkku. Kuinka niin? Täh! Täh! Jätäks tosta tänne kiertää tarkeen tai kun sillä vai mikä juttu? Pois siitä! Tässä on rikki. Aha, pääseks täältä edes? Mä olisin ovella ja veisin täältä. No ei! Tää osaa hypätä. Hyvä on, rakennetaan siihen sitten jotain paskaa. Oho, niin vähän liikaa. Tää! Heitti mut takas! Peli! Mikä juttu? Tässä on jotain mitä mä en ymmärrä. Tonne pitää kiertää vissiin. Mennäänpä näin. Ahaha! Juh! Huijattu! Paitsi että pääsen ylös. Kaikki tämä vaiva turhan takia. Mä otan... Ei! Se vaan heitti mut, kun mä olin lyömässä rikki tuli. Minä otan kyllä nämä puut ainakin takais. Tärkeää puuta. No niin. En ole oikein aina tuolla. Aa. Paskaks vaan kaikki mikä jo oma. Tää on tuolla. Mitä tää piipittää? Vielä. Ai siinä oli kaikki. Tämä punainen portti on vielä tossa, ainakin noin on elossa. Niitä on kauhea parvi! Mä ammun niitä tällä tarkalla aseella ja sen jälkeen mä... Mä tiedän. Mä näin. Tää on toi tohon, koska... Toi. Eiks täällä oikeesti mitään paikkaa, mistä vois ampua hyvin? En oo nyt pahoja sillä lailla, mutta en mä haluais... Vai miljoonaa... ...josta karkuun.
Miten tuota noin kestäviä? On kestäviä, koska noita melee-ukkeleita. Ne on aina kestäviä! Headshot! Tätä minulle pärjää. No niin, se oli hyvä ammus. No hyvä. Ai. Easy peasy. Hyvä ampui. Anu paras. Tai. Ouch. No niin, ja portti on pois. No, tätä nyt toi tänne sitten. Menee kuitenkin kohta rikki toi asia. Ei sitä pitää rikkoa, mutta... Eikä sitä. Moi kaikki siellä. Melkoiset musiikit. Äikäinen melkein. Tonne alas ei varmaan kannata mennä. Ne voi vissiin mennä, mutta onkohan siellä nyt... Okei. Okay. Ku siellä... Tai siellä oli. Jaa. On kyllä mielenkiintoinen paikka. Hihihihiljaa. Nämä roskat poistaa tässä välissä. Ah, siitä sait. Löin liian aikaista. No niin, sinne meni ase. Sinne meni ase. Ei ohi. Ei, äläpä lähde karkuun. Onko se tulemista? Läppäs lähemmäs tappelemaan. Tuskalla. Au! Tulet sitten. Mitä? Toi. Let's go. Yks on nyt tuolla, en pitää mennä sinne, kun en tiedä, kuuluuko tänne alas mennä edes. Sinne nyt varmaan kuolen, mutta... Se on ajan tuhlaamista. En oo täällä. Ihan näkyjäs. Hehehe, surprise. Minulla olikin ase. Onget. Hetkoja. Tätä on. Tätä graniittia. Ei mahdu. Aivan. Tuolla on arkkuit. Heittelee dynamiitte. Oh shit. Kuka heittää dynamiitte? Onko se joku vihollinen, joka heittää dynamiitte? Täällä on joku viholliskylä ja nää kaikki heittää dynamiitte. En reaktaa oman kylänsä paskaksi, kun ne heittelemään. Lol. Onneks tuo ei ole tähän. Okei. Okay. Oli tota varattu.
Makes sense. Ja sitten. Ai! Niin mitä teki? No niin, siellä ase, mutta... mitään muuta oikeastaan. Ihan hauska paikka toi oli. Joo, ne niinku... Nää on vähän kestävämpiä kavereita taas. Apua! Kuka tänne? Tää on tarkka ase. Tää! Lyö mulkku! Autso sattuu. Au! Ai ai ai! Kato, on parempi ampuu kuin te, saatana. Ase tänne! Okei. Okay. Fucking asshole. Etkö näet, täällä on kauhean aikaisen lamppuja tai valoja. Ai niin, ei tullutkaan yksi näitä. Missä sen? Tuli noita tavaroita valoiksi. Ollu. Sieltä lisää vielä tän. Noi! Oot varmaan kuten bossi. Tai joku sen kaltainen. Oh no. Periaatteessa näitä ei kannattaisi ampua, vaan hakata melellä. Ja se olisi. Täällä paikassa tää russaaminen on vielä mahdollista, mutta tuolla aavikolla ei oikein. Täällä olisi tässä vähän varovaisempi siellä. Tää ei tehnyt varsinaisesti russaamista, mutta sillä lailla, tai no, aika lähellä. Oli vissiin viimeinen. Vihollinen. Nyt tilaa kopperilla vai? Varmasti on. Mitä tehdään ainakin toistaiseksi? Mitä? Katkuren maksimis. Ei perkele. Voin olla. Tai siis olihan se. Sitä mahtuu, kun tekee tilaa toistaiseksi. Tästä mä umpikuja. Yllätys. Mm-hmm.
Mitä tää nyt on? Kaitskore. Tää vielä pitää tää ääntä tämä. No ei tos mitään yötyy varmaan, on mutta mitäs rikki. No jos jotain jäi, jäi ei se nyt on niin tärkeä. Ulttihuone on tärkeä. Vaikka mä en tuu sun kättää mitään. Kummasta ulttia on, kun tänne helppoja paikkoja, mutta koskaan tiedä, ehkä se lähtee. Oho! Nyt on nää ensin täältäkin. Katsotaan sitten, mitä ulttia täällä on. En nyt pestänä vielä tätä ollenkaan. Onks tää yhtään nopeempi? No, se hakkaa nopeampaa tällä näin. On se siinä mielessä nopeampi. Se damage ei tee enempää kylläkään mun mielestä. Ihan jees. Mutta käytetään vanha pois. Ei sitä kun tämä. Tälläkin arkku. Tossa on yksi arkku. Katsotaan mitä täällä. No ei täällä oikeastaan ole yhtään mitään. Täällä ase. Tarvinko mä oikeesti noita kyllä mihinkään noita siemeniä, mutta kyllä mulla on noita aseita nyt toistaiseksi vielä. No just. Korn kernel. Kun mä... Paskaa niinku odotinkin. Kaikki, mitkä mahtuu tälleen, otetaan, mutta... Sitten asiassa on fiksuja. Näin. Aina noita ei voi syödä suoraan. Never mind! No niin. Tää mielessä mennä ohi. Niin, katsotaan taas mitä täällä sitten on. Tuskin mitään ihmeellistä, mutta ei sitä koskaan tiedä. Parhaat luutit sieltä pitäisi tulla. Sieltä tuli vihreä lasermia. Sädemia. Rogue Amperia, 7 kappale. Täytyy sitä luopua jostain. Hyvä nyt nää aseet, jumalauta, otan pois siitä se, tosta on täysinäinen ase. Speed pois. Täysinäinen, eikö se oo? Tämä enää menee kyllä niin sekaisin. Se oli varmaan tämä, mutta katsotaan uudemman kerran vielä. Jälkeenpä otetaan... Blastoidia en halua, Rogue Amperin haluan kyllä. Mistä mä nyt sitten luo? Näistä saa kyllä itseasiassa aika paljon mun täytä. No, ihan sama. Mitä toi keltainen, joka kiiltää tossa? Ei toi oo pelkkää lasia mun. Näinkö se oli plastoi? Ja toi miekasta tulee valo.
Mun täytyy jotain heittää pois. Tää on se Hope Amber. Kyllä. Vihreä Saber. Saber. Not as clumsy or random as a blaster. Ei juman, nyt täytyy heittää jotain pois. En halua heittää mitään pois. Hyvä sitten tämä. Noi tulee ne mukaan nimittäin. Joo, sinulla on varmaan kaikki tärkeimmät aseet, muut saa jäädä nyt sitten. Oli ihan fine paikka. Jotain näe kyllä tästä. Has. Ja exittiin. No kylläpäs oli pitkä matka travellata. Elrai, jestas. Täällä on yö. Älä jaksa. Itseasiassa mä en tiedä, hakkasko toi nopeampaa tuolla toisella. Pickaxella. Musta sehän tuntuu, että se hakkas. I don't know. Joo, tuo on seuraava paikka, mutta mun pitää kyllä tyhjentää kassi. Kassi. Pois! Pus! Tässä asiassa voisin tehdä näin. Just because I can. Mä en näkynyt mitään. Mitään järkeä, tässä menee pelkkää aikaa. Voisi kuvitella, että se voittaa aikaa, mutta tää on niin epätasasta maastoa, että aika ajan tuhlaista. Rakennan tätä väärää suuntaa anyways. Mä olisin juosten varmaan paljon pidemmällä, mutta well. Kannattaa tätä tietysti hyödyntää tämmöisessä rinteessä. Vaikka tässä, jos vaikka saisi tämmösen näin. Ihaa! Oltiin vähän kylmässä paikassa. Noin. Tätä on nyt vähän tätä vihreätäkin. Tää on muuten vaan. Hello! Ilmahyökkäys! Hitaasti, mutta varmasti. Stop! Arhu, eikö se on se kirveä? Mä voisin tappaa sellasen yhden. Ah, tässä kohtaa. En tiedä mitä luutti sieltä voi saada, mutta ai se noin samat vanhat. Hop! Voi sattuu meinaa sitten ihan saatanasti, jos toi osuu. Niin kun huomaat, niin menee mun ase. Oi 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 oi. Oi oi, ouch. Oi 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 oi, au. Noin. Niin siitä tuli taas skeeli ja ei siitä mitään muuta sitten. Ajattelin, että siitä olisi voinut tulla jotain. No tuli ainakin tilaa, niin saa tonne mukaan sitten.
sitten ihan turhaan tappanut sitten. Mitäs pitkä matka? Se on aika pitkä vieläkin. Mä mennä koko ajan väärään suuntaan. Mä en tiedä, onko tässä korkeampia mitään pikapuita. Tuskin. Hei hei, itse asiassa. Hei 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 hei. Moro! Tulin vaan avaan tän arkuun. Tästä tulee varmaan lisää porukkaa. Tää on varmaan joku ansa. Ei tullut. No, se oli kyllä sen verran helppo, että sieltä ei tullutkaan oikein mitään. Kyllä me kiusataan eläimiä sitten. Tuhuma! Tuhuma elu. Ei, mitä mä tulette ammuisilla. Ei hätää, minä suojelen teitä. Tarvitsen liikaa. Hyi, helvetti. Oho, kylläpäs nykäs. Räjästä. Hetkonen! Hetkonen! Nyt sitten! Nyt sitten! Nyt onki sinne niinku olis jo perkele. Täällä on liila tämmönen onkimispaikka kohta. Adioksia pitää hyötyä. Mä en mä saatana osunut sinne. Mitä helvettiä nyt tämä on taas? Palauta. Rivulia. Mä en oo ennen nähnyt tämän. Tarkoita tietenkään, että sieltä aina mitään järkevää tulee, mutta... Oho! Nyt sieltä tulee jotain. Holy moly! Mitä sieltä tulee? Oo! Mä sain ensimmäisen legendaarisen kalan vissiin. Joo. Oranke flopperi. Herra jestas. Sitten tehdään vissiin ruokaa, ei sitä kai missään muussa tarvita. Sitten tuli joku tehtäväkin äsken valmiiksi. Ei, se on varmaan se legendaari, se tehtävä, mikä mulla jäi silloin tekemättä. Tässä on uranflopperi legendaari. Se luki legendaari fish. Mitä sä nyt meinaat? Tarkoitatko sä, että niitä on, siis niitä on vissiin erilaisia? Tää on Orange Flopperi, Legendary Fish That Can Find Trophy. Ja tässä on tämmönen keltainen raita tuossa kuvassa, missä se kala on. Se on legendaarinen kala. Siis se voi olla, että se on joku, tiedät sä, niin kuin, vaan niin kuin legendaarinen versio jostain tavallisesta Orange Flopperista. Jos tässä on siis tavallinen Orange Flopperi. Mä en tiedä, onks ne just näitä, mitä mä nyt kalastelen tässä. Odotas. Kato jo. Joo, Orange Flopperi, tavallinen. Siitä on legendaarinen versio olemassa myös. Oh, sieltä tulee taas jotain. No, mä otan tämän. Tää on joku sininen, mutta mä otan sen silti. Mitä tää on? Perkele, kun tää menee tonne saatana. Mä haluan nähdä, mikä se on. Blue Slurpissa. Mä haluaisin kyllä se. Voi Benis. Tänne heitetä, kun mä syön nää. Tai heitetään hukkaa, jos oikeesti on pakko, mutta haluan en mä nyt sitä halua, saatana. Tää... Halo, peli? Äkkiä nyt mennäkö se katoaa se rinkula sieltä? Juu, en tarvi tollaista. Tossa.
Tätä tulee taas jotain suurta. No se on Swordfish, mä voin ottaa se. Ei tää Swordfish vai onko? On se. Sen tietää silloin, että sieltä tulee legendaarinen, jos se kesin kestää tosi kauan saada se kala. Silloin kun sä yrität vetää sitä. Ainakin mä uskoisin, että se, silloin sieltä tulee se legendaarinen. Tässä on eri pituisia noita animaatioita, vai miksi noita nyt kutsutaan. Mä vedän sitä kalaa. Toi se on tosi pitkä. Mä itse olin, odotin vähän sitä, että tässä olisi keltainen niinku keltainen niinku toi tommonen pyörämyrsky tai miksi on tullut kutsutaan. Ja siitä se olisi saanut legendaarisen, mutta tuleekin näemmä liilasta. Kipii sain puuta kalastettua, ihanaa. En tarvitse tuollaista. Heitä pois. No. Hyvä sitä rinkulla, että on kauan tässä. Oho, se tuli slurppi taas. Kyllähän ne kelpaa. Blue slurpfish. Puuta, niin hyvää puuta. No nyt sä katot. Voihan nyt. Mä otan ainakin nämä puut takaisin. Ne ovat minun. My wood. Moi. Tää ystävä. Tapaanko sut? Älä häkki. Ja sitä voi koskea. Mä en oo varma, että tuleeko noista... Mä en oo ihan varma, että tuleeko noista hämähäkeistä ystävällisiä, jos sä ne syö jonkun kalan esimerkiksi. Mulla on vähän se tunne välillä, että... Ainakin mä muistelisin, että ne syö noita jotain tommosia ruokia, mitä jättää maa. No se oli ihan hyvä reissu. Kun sai kerran legendaarisen kalankin. Ensimmäistä kertaa. No kai se on vasta joku keräilyhommeli. Mä en tiedä mitä sillä tekee. Mä en nyt halua sitä syödä ainakaan. Kun se oli tavallinen oranke kuitenkin. Tai siis orankekala. Tosin siinä kyllä lukeekin vaan, että siinä se on trophy, niin sanotusti. Täällä on vähän tilanpuudetta. Smart deposit. Ai niin, kun täältä on kaikki tonne noin, mitä ei pitänyt laittaa. Täältä voi laittaa noin tonne. Voisi olla kuva toi pommi tuolla, mutta sitä kannattaa käyttää mielessään muussa paikassa. Tilan puutetta, pitäis olla vaan enemmän tilaa, mutta kun ei ole. No, amberin mä haluan kyllä. En muista mihin sitä amberia käytin, mutta... Eikö se on tossa? Se on tossa. Kaikki vaan sinne. Noin. Eiköhän se ollut siinä.